ekalla rundilla Dese. Must be Dese. Muutettiin pommi. Jogurian. My Polish friend. Pommi, heitä mulle pommi, heitä mulle pommi. Vittu, et se ollutkaan tuossa. Mikä se? Se oli oranssi just sen takaa. No niin, jaardi. Mennään 200 jaardi. Ei, ne tulee seuraa meitä. Ei seuraa. Se osuu meikästä. Osuu. Karakes. Joo, siellä se näkyy menee. Granu. Aha, se olikin oma. Siellä on tuo neijä. Siellä on tuo neijä. Kun näkyy vaan tuon pää, niin koitatte siellä osua tuohon saada. Kyllä se pommi on. Tuolla kulpalla. Tuolla... Kuka muu osu äsken? Jaa, sieltä tulee. Mikä tuu? Kuset. No niin, nyt tokalla rundilla sitten mäkki. Onko pakko? Miksi sä oot Saa. Mä ostan. Ramppi. Sitten ei mennä sinne. Mitä se meinut? Flash plantti tietenkin. Ai mulla on pommi. Kyllä. No mennään sitten. Juostaa vaan. Aha. Mä teen pelkkää damagea ton boksin läpi. 81. Go away. Ei. Täällä on oveva. Oveva. Oleva. Läni. Ai sulla ei oo pommia. Ei saa tulla. Plant. Kurvalla. Sulla on plant vittu itellä se pommi. Look heaven. Miksi sen heaven jäänyt kukkaan saatana? Oi. Kenen mäkkympi? Toi mäkki on aika tarkka. Miks sä tähtit noin alas? Koska näinhän ne pelataan silverit. Hop. Mikä se meni? Siivaaks se osaa? Noin tie. Kohta... Mä oon taas. Bomba. Mennään jaardista. Mä smokeen sen karake. Nakka. Siinä menee vaan viikko ennen kuin se onnistuu. Kun se kestää niin kauan, että se läntää sinne. No joo. Miks vittu se ton smokeetti? Niin nyt mennään taas, että se kuuluu, kun se smoke lähtee. Niin vitusti smokeja. Oma flesu. Sehän pituus on meillä. Mulla on kerran aika smokeja multa. No niin, tänne vaan. Täältä tulee kaikki vastaan. Ai vittu, se on osuus ledeseellä. Mä osuin siihen. Osuit säkin. Osuin meillä mä kympillä jonkin verran, mutta... Oi, ramp. Tero on rampis. Toi oli se äijä. Ai! Myrkky. Dualit. Mitäs tänään ostetaan? Olisiko paisa? I go outside, single. Don't follow me. Ei saa seurat. Seurat. Now is the time. Warp. Throwing a flashbang.
Mennään me ramppiin. Okay. Mennään mä heitän granaat. Siellä on äijä siellä. Laatikon päällä toi. Ai vittu jos on. Sillä rampialla tuonne laatikon päällä edellä. Ja ei osu. Eikä tää tommosta osu. Se säästi. Taas tein. Niin. Oho, mä osuin siihen. Siinä olisi ollut aviikka keskellä ja saitti, mutta ei kelevan. Mikä? Aviikka. Kuolet. Se lähti menee. Eikö se oli vastusta ja lähti menee. Jep. Nyt saa lavrasta sen takas. Tulee joku aviikakin rapaattuna maahan, mitä vittu. Häh? Aviikakin rapaattuna vaan tuon. No, se sanoi, että anna mun aviikka takas, sit mä heitin sen. Se heitti sen menee. MP7. Tuo on mukaan tuosta päästä. Yllätys. 5-3. Kyllä ne haluaa sen kerrottaa. Haluaa vaan poistaa sitä mutsista. Ei vittu, ne on voittanut 4 nyt, saatana rakee kultti. Nää olis ollut sinne. Maailman nopein kääntyminen. Oli. Mikäs se siellä on? Mulla on pommi. Sinulla on pommi. Olisiko nyt te autohaulikko aika? Semmosia noituuksia. Häh? AK? Mitä tommosia? Nyt välillä käyttää tämmöstä. Miksiköhän me ollaan alimpana tässä jo hommassa? Kun me ollaan perseestä. Ai oot. Tälle ei oikein vitti lähteä haastaa. Jaha, tulee. No vitun potti, kun siihen meinaa osu. Oho, mä vein. Toisin, että se on pottiin, lopetin sen napituksen. No niin, mä menen eka, koska mulla on tää. Aha. Ei muka osunut, selvä. Porasin ton kaverin läpissä. Silmät räjähtää. Jep. Oi! Eikä ollu ihan taitoa kuul. Satti kävelee vaan sieltä. Me alas. No mulla on tarkoituskin, muttako. Mikä vitu ei tuo taas. Oi.
Ei kun tää vois säästää. Tota... on hommasti vaikka se Tech 9. Voisko ottaa että pommi tänne roskalaatikon päälle? Mikä poika? Sinne meni. Voi vitsi kuka sen näkkäs sinne, saatana. Nyt ne menee tosi hakkeen sen boostan. Eipä meikki. Toinen lähti takaisin. Sieltä tulee taas se botti. Kolmisesti. Ei tullu vielä. Ehkä ne sai käskytä tosta. Oi vittu, se olikin scoutti, karaake. 16 tehty. Mitä? Se meni mukaan tonne. Eikö se nähnyt? Siis ei. Oi joku. Kolme ei ampu yhtä eikä saa. No, miksi sais? Voi joku pojat, kun olette perseestä. Seuraava rundi voisi ottaa niinku tosissaan. Ja vittu tosissaan. Tosissaan. Aika munkilla sai kyllä tultu. Tulee perässä. Mitä vittua se yritti? Niin paljon V-kirjaimia. Jee. Yeah. Mitä mulla on vieläkään ainimmaista vahingossa Tech 9? Ei mä saa erot. Mä saan aivan perseestä. Miks ne mua yrittää kikkaa? Tii. Sä oot nyt trolli jätkä. Ah, okei, okay, ruveta sitten pelaa kunnolla. En kyllä tiedä yksiltä, miksi ne halus sinut kikkaa. Mullakin menee pasken. Varmaan siitä spämmi. Niin. Ei sitä voinut puolta. Jäpää. Jäpää saatana. Moro, eikä osu. Jaa, ja tuolla... Missä toi vetää tuolla scoutilla? Mä osuin siihen mukaan. Lähtis B. En osu edes. Tai osu mukaan. Kauhaa kolistelu. Sieltä... Vient. Vient. Oho. Hei, et sottiaa. Oho. Ei, mä kuolen. Ääääääh! Eikä rennykki. Säkää. Niin, nyt mulla oli varaa kevlariikin. Umpioka. Ja taas surrenderi. Jos noin surrendaa, niin me vedetään kyllä vielä yksi. Mä haluun täyden matsi. Et sä semmoista saa. Meidän on pakko pelata huonommin. Pakko pelata huonommin. Silti pelataan paskasti. Vois ottaa kunnon peliä sen. Thank you.
Jaa, ja pihas on vielä yksi. Otin tuohon yhtään 188 ja 4. AK:lla. Mä osuin aika siihen boksin läpi aika monta, taisin pari kertaa. Sit vielä päähän. Ну чё, въебали, суки? Оооо. Въебали? Ууу, пи***. Ей, муллаки, ой, витту. Сис ей нусе рэнки. Ну мулла нус. Мне оле халун, что сон олски алемас, ни аа, нит сон нелиеса тэхэстэ. Nope. Тэ хелепетте, мистэ кайкки отону мукаан тулит?